Tervetuloa taas Big Science-kanavalle. Kasvipohjaista lihankorviketta valmistava yhtiö USA:ssa on arvioitu 10 miljardin dollarin arvoiseksi ja on nyt juuri listautumassa pörssiin. Vuonna 2011 perustettu Impossible Foods on kasvanut samalla, kun kasvipohjaisten lihaa korvaavien tuotteiden kysyntä on suorastaan räjähtänyt. Tämä yhtiö myy muun muassa lihattomia pihvejä sekä makkaratuotteita ja tekee myös yhteistyötä hampurilaisketjujen kanssa. Yhtiöön ovat sijoittaneet kuuleman mukaan muun muassa tennistähti Serena Williams sekä räppäri Jay-Z. Kasvipohjaisten tuotteiden myynti oli USA:ssa viime vuonna 7 miljardia dollaria. Kasvua oli 20%. Keinotekoisesti kasvatettu liha on tulossa. Keinotekoisesti kasvatetun lihan kokeiluja on tehty jo muutamassa paikassa ja nyt myös venäläislaboratoriossa on onnistuttu ensi kertaa kasvattamaan lihaa keinotekoisesti. Moskovassa toimiva Otsakov Food Ingredients Plant kasvatti keinotekoisesti 40 grammaa Aberdeen Angus-vasikan lihaskudosta. Tavoitteena on saada keinoliha myyntiin venäläiskuluttajille parin vuoden kuluttua. Keinolihan hintahan on vielä huomattavan korkea, jopa 91 dollaria kilolta, mutta venäläisyhtiö arvelee voivansa saada sen laskettua viiden vuoden aikana 12 dollariin kilolta. Yhtiön mukaan laboratoriossa viljelty liha on paitsi turvallista syödä, mutta se säilyy myös kaksi kertaa pidempään kuin perinteinen liha. Huonosta maineesta etenkin maailmalla kärsivä peruna onkin aika hyvä ruoka-aine. Mielikuva perunan epäterveellisyydestä johtuu pääasiassa sen korkeasta hiilihydraattipitoisuudesta sekä valmistustavoista, kuten vaikkapa siinä upporasvassa paistamisessa. Perunassa on C- ja B6-vitamiinia sekä aivoille ja solulle tärkeää koliinia. Onhan siinä tietysti myös sitä potassiumia. Sekin on tarpeellista, mutta suurena pitoisuuksina voi olla haitallista. Tämä kuitenkin vähenee perunasta selvästi keitettäessä. Peruna on myös gluteeniton. Ihmiset ovat muokanneet viidenneksen maapallon maa-alasta vain 60 vuodessa. Isoja muokkauksia on tehty muun muassa metsien muuttamisessa viljelysmaiksi sekä savannien ottamisessa laidun käyttöön. Nature Communications-tutkimuksen mukaan muokattu maa-ala vastaa Euroopan ja Afrikan mantereiden maapinta-alaa eli 43 miljoonaa neliökilometriä. Maankäytöllä on keskeinen rooli ilmastonmuutoksen hillinnässä, biologisen monimuotoisuuden säilyttämisessä sekä tietenkin elintarviketuotannossa. Eli näiden dynamiikan ymmärtäminen on melkoisen välttämätöntä, kun luodaan strategioita kestävälle maankäytölle. Ja vielä, ihmisen kädenjälki näkyy kyllä jo ihan joka puolella, mutta suurin osa näistä muokkauksista on keskittynyt globaaliin etelään ja kehittyviin maihin. Pinkit juomat voivat tehdä sinusta nopeamman juoksijan. Tällainen havainto tehtiin pienelle ja rajatulle ryhmälle tehdyssä tutkimuksessa, jossa vaaleanpunaista nestettä tankanneet juoksijat juoksivat pidempään ja suuremmalla keskinopeudella kuin kirkasta nestettä nauttineet juoksijat. Lisäksi pinkkiä tankanneilla oli nautinnollisempi juoksukokemus. On esitetty, että vaaleanpunaisen väriaineen lisääminen keinotekoisesti makeutettuun liuokseen saa sen maistumaan makeammalta ja sitä kautta mahdollisesti lisää mielihyvää. Ja se taas voi saada juoksijan nostamaan sitä juoksunopeuttaan. Helppoa kokeilla kotona. Ja hei, nyt kun olet kanavallamme, niin katsohan myös noita muita videoita ja tutustu muihinkin aiheisiin. Nähdään taas.